Hyvää huomenta kaikki. Mun nimi on Lauri Palsema, toivotan omalta puolestani teidät kaikki tervetulleeksi jo nyt 7. mediakasvatusfoorumiin. Tänä vuonna mediakasvatusfoorumin teemana on katvealueet. Me kysyttiin näistä katvealueista tämmöisellä nimettömällä kyselyllä nyt vuoden alussa, ja me saatiin paljon vastauksia. Sen mukaan me suunniteltiin myös tätä tapahtumaa. Mutta mä kuitenkin uskon, että pelkästään näiden vastausten perusteella kaikkia mediakasvatuksen liittyviä katvealueita ei olla kuitenkaan katettu. Joten mä uskon, että nyt kun meitä on näin paljon täällä paikan päällä eri organisaatioista edustaen eri tahoja ja näkökulmia, niin me tämän kaiken moninaisen osaamisen ja näkökulmien rikkauden avulla pystytään ehkä valottaa pikkasen tarkemmin nyt niitä mediakasvatuksen katvealueita tämän päivän aikana sekä myös sitten miettimään ratkaisuja niiden tavoittamiseen. Tänään meillä on ohjelmassa mielenkiintoisia puheenvuoroja, työryhmätyöskentelyä, mediakasvatuksen pikadeittejä ja verkostoitumista. Mediakasvatusfoorumi ei kuitenkaan rajaudu pelkästään näiden seinien sisäpuolelle, vaan meillä samaaikaisesti yhteistyössä Lapin yliopiston kanssa järjestetään mediakasvatuksen rinnakkaistapahtuma Rovaniemellä nyt samanaikaisesti. Mediakasvatusfoorumi on nimensä mukaisesti paikka myös vuorovaikutukselle ja kohtaamiselle. Mä toivon, että tätä kohtaamista ja vuorovaikutusta tapahtuu näiden foorumin tilojen ulkopuolella myös sosiaalisessa mediassa. Mä kannustan teitä hyödyntämään tunnistetta mediakasvatus, niin pääsette myös twiittiseinälle, mikä meillä näkyy tuolla, ja sitten ehkä keskustelemaan myös Rovaniemelle tai muualle Suomeen. Mutta sen pidemmittä puheitta mä haluaisin toivottaa lavalle toivottamaan tulleeksi teidät kansallisen audiovisuaalisen instituutin johtaja Matti Lukkarilan. Tervetuloa, Matti. Katsotaan se. Kyllä voin puhua ilman mikrofonia. Nyt pitäisi toimia. Joo. Tervetuloa Kavin puolesta kaikki. Tervetuloa ylijohtaja ja muut osallistujat. Minä en ole siis Martti Lahti. Martti Lahti piti olla tässä nyt toivottamassa teidät tervetulleeksi. Marttihan on siis nyt meidän media- ja kuvaohjelmakeskuksen osaston tulosalueen VT-johtaja. Seuraavat 2 vuotta. Ja jotain mediakasvatuksen nosteista kertoo se, että Martti Lahti sai äkillisen kutsun lähteä YK:hon ja ihan parin päivän varoitusajalla. Ja hän on tällä hetkellä käsittääkseni suurlähetystössä tai siellä päin keskustelemassa tulevasta hänen puheenvuorostaan, ei tietystikään YK:n yleiskokouksessa, vaan jossain niistä alaryhmistä, mitä siellä on. Ja ehkä se kertoo jotain suomalaisen mediakasvatuksen nosteista ja arvostuksesta, että tällainen kutsu tuli. Ylijohtaja varmaan kohta puhuu tästä lisää, mutta mediakasvatus noin yleensä ottaen on kyllä siis todella nousussa sekä EU:n sisällä että Suomessa. Ja teidän monilukuisuus täällä jo osoittaa myös sen, että kaikenlaista tapahtuu ja hyvää tapahtuu. Mä toivotan teille hyvää seminaaria ja kutsun ylijohtaja Riitta Kaivosojan. Kiitos. No niin, hyvää huomenta minunkin puolestani. Mä laitan tämän koneen tähän pöydälle, kun naisten näissä mekoissa ei ole aina näitä taskuja ja muita on näitä, mitä ne on, kauluksia, johon näitä härveleitä kiinnitetään. Ja mulla on nyt tällä kertaa on ihan valmiiksi kirjoitettu puhe, joten mä oon tässä nyt hyvinkin kuosissa tämän koneen ja tämän puheeni kanssa, että tästä ei paljon lähetä mihinkään. Hieno juttu oli kuulla tämä Kavin niin kuin osaamisen arvostaminen näillä kentillä. Ja todellakin, kuten Matti Lukkarilla sanoi, niin on aika upea juttu, että se huomataan myös tuolla rapakon takana asti, ei vaan näissä eurooppalaisissa konteksteissa. Meillä on nyt nämä OKM-puheenvuorot sillä tavalla jaettu, että mä puhun enemmän tästä kansallisesta kontekstista käsiin. Ja sitten Laura Mäkelä, joka istuu tässä Matti Lukkaralla vieressä, on meidän kulttuuriasianneuvos,
ja tulee olemaan meidän EU-puheenjohtajuuskaudella neuvoston AV-työryhmän puheenjohtaja. Eli me johdetaan meidän osastolta, kulttuuri- ja taidepolitiikan osastolta, 3 kokonaisuutta nyt sitten EU:ssa, ja se on aika paljon. Eli meillä on, mä vähän senkin takia kerron, että hahmotatte itse asiassa sitä laajuutta, millä sitä työtä nyt tehdään. Eli meillä on 3 neuvoston työryhmää johdettavana. Meillä on kulttuurikomitea nimeltään. Kimmo Auloke tulee olemaan sen puheenjohtaja. Sitten on meillä tämä AV-työryhmä, jossa on Laura Mäkelä puheenjohtajana. Ja sitten meillä on vielä tekijäoikeustyöryhmä, jossa on Viveka Still. Me johdetaan ne Helsingistä käsiin, koska ne on niin erityistä asiantuntemusta vaativia tehtäviä, että me ei Brysselistä käsin niitä pystytä hoitamaan, vaan Suomesta pääkaupungista niitä johdetaan. Ja ne on siis neuvoston työryhmiä, jotka valmistelee asiat ministerineuvostolle. Ja se on aika vaativa iso tehtävä meillä. Mutta nyt tähän mediakasvatusfoorumiin on hieno asia, että tämä on jatkumo. 7. kerta kuulimme, ja on hieno asia, että teitä on täällä taas lukuisa määrä eri organisaatioista. Monipuolinen lukutaito on kaiken oppimisen perusta. Lukutaito on sivistyksen edellytys. Se avaa ovia itsetuntemukseen, omien vahvuuksien löytämiseen sekä luovuuden ja kekseliäisyyden kehittymiseen. Se on perusedellytys itsensä kehittämiselle ja aktiiviselle osallistumiselle yhteiskuntaan. Digitaalinen murros ja ohjelmoidut ympäristöt ovat mullistaneet tapaamme elää. Ilmiö vaikuttaa jokapäiväiseen elämäämme. Digitaaliset alustat ja sosiaalinen media antavat mahdollisuuden kommunikoida ja viestiä nopeammin ja monipuolisemmin kuin koskaan. Uudet teknologiat muuttavat arkea, työtä ja väistämättä myös lukutottumuksia. Jokapäiväisessä elämässä jokaista vastaan tulee yhä monimuotoisempia tekstejä romaaneista somepäivityksiin. Näitä kaikkia pitäisi pystyä ymmärtämään ja arvioimaan kriittisesti. Joukossa voi olla myös tiedoksi naamioitua valeuutisointia. Kriittisestä medialukutaidosta onkin tullut tasa-arvoisen yhteiskunnan edellytys ja taito, joka pitäisi olla jokaisella kansalaisella hallussa. Me opetus- ja kulttuuriministeriössä toimimme aktiivisesti sekä lasten ja nuorten lukutaidon että kaikkien kansalaisten digitaalisten taitojen ja medialukutaidon edistämiseksi. Pidämme tärkeänä myös mediataidekasvatuksen saavutettavuuden edistämistä esimerkiksi osana taiteen perusopetusta, jossa uudet oppilaitoskohtaiset opetussuunnitelmat otettiin käyttöön elokuun alussa. Uskomme, että mediakasvatuksen merkitys ja tarve tulee lisääntymään tulevina vuosina. Taiteen perusopetuksessa mediakasvatuksen päämääränä on muun muassa edistää oppilaiden osallisuutta ympäröivässä mediakulttuurissa ja muussa yhteiskunnassa sekä rohkaista heitä kokeilemaan ja määrittelemään uusia ennakkoluulottomia tapoja käyttää uuden teknologian välineitä omassa ilmaisussaan. Lisäksi mediataidekasvatuksen kautta voidaan vahvistaa taiteen roolia mediakulttuurissa. Maamme menestys perustuu yhä vahvemmin laajaan sivistykseen, koulutukseen ja tutkimukseen. Tieteen uusiutumiskyky yhdessä teknologian kehityksen kanssa ovat avainasemassa, kun osaamista, kilpailukykyä ja tuottavuutta kehitetään. Samaan aikaan on tarkoitus kuitenkin panostaa myös luoviin aloihin ja niistä kumpuaviin uudenlaisiin rohkeisiin avauksiin. Tänä aamuna, kun tämä alkoi vasta nyt 9:00, niin mä olin tuossa kotona, mä asun aika lähellä ja kävelin tänne ja kerkesin katsoa aamu-tvtä, ja siellä oli nyt Roosa Merilainen, joka on valittu tämän uuden kultajärjestön pääsihteeriksi. Eli se on nyt, siellä on taustajärjestöinä on Museoliitto ja Suomen teatterit ja Suomen sinfoniaorkesterit, Finland's Festivals. Ja hän on nyt sitten kulttuurin puolesta puhuja laajemminkin, ja varmasti tietenkin nyt sitten, kun seuraavat eduskuntavaalit lähestyy, niin hän kovasti siinä aamu-tvssä puhui kulttuurin merkityksestä. Siinä oli myös taiteilija Teemu Mäki, joka sitten taiteilijan näkökulmasta puhui näistä asioista. Ja sen verran en malta olla teille kertomatta, meillä oli suomalais-venäläinen kulttuurifoorumi nyt viime viikonvaihteessa tuolla
19 niin kuin peräkkäin, se oli nyt Savonlinnassa, joka toinen vuosi Venäjällä nyt meillä, ja Finland Festivals toi sinne uusia tutkimustuloksia, minkä takia Suomeen tullaan. Mikä on yleisin syy tulla Suomeen? Se ei ollutkaan luonto enää. Se oli itse asiassa, se oli kulttuuriperintö, museot, linnat ja monumentit. Eli tämä muuttuu, meillä on aika niin kuin vahva muutos näihin luoviin aloihin, ja se kertoo tätä kulttuuria, luovia aloja ja kulttuuriperinnön arvostuksen lisääntymisestä. Sitten mä huvikseni mä rupesin miettimään, että mikä se onkaan tämän kulttuurin viennin arvo. Ja mä nyt googlasin vaan vähäisessä määrin, koska niitä tietojahan tulee Music Finland. Julkaisi just tiedot, se oli yli 30% musiikkiviennin arvo kasvanut, se oli 60 miljoonaa. Meidän täytyy päivittää tiedot, mikä on kirjallisuuden viennin arvo, sekin on nousussa. Suurinhan on peliteollisuus, se on markkina-arvo on 2,4 miljardia. Kotimarkkinoille siitä markkinasta kohdistuu vaan vajaa 10%. Eli se on 2,2 miljardia ulos. Eli nämä on niin kuin valtava isoja lukuja. Me ei tulla miettineeksi, kuinka laajasti itse asiassa nämä luovat alat paitsi työllistää. Siellähän on nyt tietoja EU:sta tästä työllistävyydestä, se on 7,5% työllisistä. Eli nämä yhteiskunnat on muuttumassa näihin luovien alojen suuntaan, ja se, mitä nuoremmista ikäluokista on kysymys, sitä enemmän se taitaa niin olla. Ja sen takia nyt sitten tietenkin kaikki tämä, mistä täällä puhutaan, tämä mediakasvatus, medialukutaito, kuvalukutaito, kaiken medialukutaito, niin ne on niitä kansalaistaitoja, joista meidän pitää huolta, ja huolta Suomessa nimenomaan. Mutta mä halusin tämän jakaa teille, että itse asiassa näiden alojen merkitys on tosi huima. Vielä sellaisia tietoja, nuo festarit, kulttuuritapahtumat, sitä puhutaan, että kulttuuri on niin kuin festivalisoitumassa, niin sinne käytetty euro tuottaa kaksinkertaisesti takaisin. Meillä on tietoja kulttuuripalveluista, teatterien, orkesterien, museoiden tietoja, jotka on suurempia kuin se kaksinkertainen merkitys. Mutta että tämän tyyppisiä asioita, mä samalla vähän kerron tätä niin kuin meidän ajattelun pohjaa nyt seuraavaa hallitusohjelmaan vaikuttamista silmällä pitäen. No, mutta nyt takaisin tähän lukutaitoon ja mediakasvatukseen. Erityisesti nyt ministeri Grahn-Laasonen on ollut aktiivinen lukutaidon edistämisen osalta. Meillä on pieni osa tuosta kärkihankkeestakin. Siinä on semmoinen MOI-hanke menossa Helsingin yliopiston kanssa. Professori Kristina Kumpulainen vetää sitä, jos on erityisesti koulutuksen, varhaiskasvatuksen ja kirjastojen välistä yhteistyöstä. Sen lisäksi ministeri Grahn-Laasonen asetti syksyllä 2017 lukutaitofoorumin, ja se julkaisi tänä syksynä lasten ja nuorten lukutaidon ja lukemisharrastuksen kehittämisen suuntaviivat. Suuntaviivien pohjalta käynnistynyt lukuliike www.lukuliike.fi haastaa kaikki mukaan edistämään lukemista ja lukutaitoa. Lukutaitofoorumin asettamisen taustalla oli huoli lukutaidon ja lukuinnon heikkenemisestä sekä lukemisen polarisaatiosta. Erityinen huoli on pojista ja heikommista taustoista tulevista lapsista. Meidän on varmistettava, että jokainen lapsi ja nuori taustasta riippumatta saa monipuolisen lukutaidon pärjätäkseen elämässä. Olemmekin erittäin iloisia siitä, että Suomen kulttuurirahasto on tarttunut lukuliikkeen haasteeseen ja lahjoittaa 1 000 000 euroa yläkouluikäisten nuorten lukemisen ja lukutaidon edistämiseen sekä lukuharrastuksen tukemiseen Lukuklaani-projektinsa myötä. Opetus- ja kulttuuriministeri on myös käynnistänyt digiaikakauden taidot-ohjelman, jonka tavoitteena on digitaitojen ja heikkojen perustaitojen vahvistaminen. Matalan kynnyksen koulutuksen lisäämisellä halutaan ehkäistä eriarvoisuutta, antaa myönteisiä oppimiskokemuksia ja vahvistaa nykypäivän kansalaistaitoja.
Opetushallituksessa on tätä varten auki erityinen haku, jossa on myönnettävissä yhteensä 7 miljoonaa euroa heikkojen perustaitojen varassa olevien osaamisen parantamiseksi ja aikuisten digitaalisten taitojen vahvistamiseksi. Et sekä että täällä on myös nyt aikuiset mukana, mikä on hieno asia. Avustusta voidaan myöntää kansanopistojen, kansalaisopistojen, kesäyliopistojen ja opintokeskusten ylläpitäjille. Haku umpeutuu 8.10. eli ihan kohta. Arvoisat kuulijat, edellä mainitun lisäksi medialukutaidon vahvistaminen ja mediakasvatus ovat myös valtioneuvoston mediapoliittisen ohjelman keskiössä. Valtioneuvosto hyväksyy mediapoliittista ohjelmaa koskevan periaatepäätöksen viime heinäkuussa. Opetus- ja kulttuuriministeriö ja KAVIN mediakasvatusasiantuntijat osallistuivat aktiivisesti ohjelman valmisteluun viime kesänä, keväänä ja talvellakin tietenkin. Periaatepäätöksen tavoitteilla ja toimenpiteillä pyritään varmistamaan suomalaisen median monimuotoisuus, suomalaisen journalismin tuottamisedellytykset sekä parantamaan kansalaisten mahdollisuutta saada luotettavaa tietoa. Teknologian kehitys, informaatioympäristön monimutkaistuminen sekä tiedon ja disinformaation nopea leviäminen nostavat mediakasvatuksen roolia yhä keskeisemmäksi. Valmisteluprosessin myötä nousi selvästi esiin, että kansalaisten hyvä medialukutaito on hyvin toimivan mediayhteiskunnan ehdoton edellytys ja lähtökohta. Mediapoliittisen ohjelman yksi toimenpideehdotus on, että mediakasvatuksen kansalliset linjaukset päivitetään. Olemmekin OKM:ssä esittäneet ensi vuoden budjettiin määrärahan tätä tarkoitusta varten. Tarkoituksena on, että asiaa lähdetään valmistelemaan ensi vuoden alusta nimenomaan KAVIin asiantuntijoiden vetämänä alan kanssa laajassa yhteistyössä. Eli mediakasvatuksen kansallisia linjauksia lähdetään nyt päivittämään. Arvoisat kuulijat, olen tässä käynyt läpi sitä, mitä lukutaidon ja mediakasvatuksen edistämisen alueella on tapahtunut viimeisen vuoden aikana kansallisesti. Mediakasvatus on ollut keskiössä myös EU-agendalla muun muassa audiovisuaalisen mediapalveludirektiivin ja disinformaation torjuntaa koskevan tiedonannon myötä. Euroopan neuvostossa on puolestaan viime heinäkuussa hyväksytty suositus koskien lasten digitaalisten oikeuksien suojelemista ja toteuttamista. Suomi on aktiivisesti mukana näissäkin prosesseissa. Mediakasvatuskysymykset ovat nykyisin yhä useamman kansalaisen mielessä. Siitä pitää huolen ympäröivä yhteiskuntamme. Siksi on erityisen arvokasta ja tärkeää, että te alan asiantuntijat pohditte näitä kysymyksiä yhdessä. Näillä sanoilla toivotan OKM:n puolesta teidät kaikki tervetulleeksi tähän mediakasvatusfoorumiin ja toivotan teille antoisia keskusteluja. Valitettavasti mä itse joudun lähtemään. Tämä on tosi kiireistä aikaa nyt mun työtehtävien osalta ja mä toivotan tosiaan teille antoisaa ja myös miellyttävää yhdessäoloa. Kiitos.